FISRAn Finnish Sim Racing Association ry, eli me ollaan järjestö, joka edustaa suomalaisia simulaattorikuljettajia. Me ollaan järjestetty SM-kisoja 2015 alkaen ja sitten 2016 eteenpäin tällä ESM-tittelillä, eli elektronisen urheilun SM-kilpailu. Lyhyesti ja ytimekkäästi sarja, jossa kootaan parhaat suomalaiset simulaattorikuljettajat. Toistaiseksi ajetaan e-racing-simulaattorilla, mutta meidän tavoitteena olisi ollut se, että tehdään sarja, jolla me erotellaan ne jyvät akanoista ja löydetään parhaat simulaattorikuljettajat Suomesta. Rahallinen panostus moottoriurheiluun verrattuna on suhteellisen pieni. Tarvitaan riittävän tehokas pelikone, jotta se jaksaa pyörittää peliä. Sen lisäksi tarvitaan rattipoliin yhdistelmä. Tietokoneeseen varmaan 1000 euroa joutuu vähintäänkin sijoittamaan ja sen lisäksi ajovälineet maksaa 300 eurosta 1000 euroihin. Mutta parin tonnin paketilla pärjää jo ihan kovallakin tasolla. Karsintasarjat meillä ajetaan ihan kotoa käsin, eli kilpailuihin ilmoittaudutaan etukäteen. Kilpailut ajetaan tiettyyn kellonaikaan, jolloin pelaajien pitää olla paikalla, eli myöhästyneitä ei odotella. Lähtö on niin kuin oikeastikin silloin, kun valot vaihtuu vihreäksi, niin toivottavasti meillä kaikki kuljettajat on viivalla. Mutta kilpailut aletaan kotoa käsin ja finaalitapahtuman pyritään pitämään aina live-tapahtumana, eli kootaan sitten ne parhaat kuskit siihen lopputapahtumaan, loppuspektaakkeliin kilpailemaan. Aika iso osa kuskeista ajaa jo tallissa. Et muutamia suomalaisia talleja on, jotka ajaa ihan kansainvälisiäkin kisoja. No mainittakoon esimerkiksi Inertia Sim Racing. Sitten meillä on kansainvälisiä tiimejä, jossa on suomalaisia kuskeja, niin kuin Koanda ja Inex esimerkiksi. Mutta osa ajaa vielä ihan omana itsenään. Ja yleensä nämä tallit on vielä aika pieniä. Eli ei ole hirveän suurta kaupallista toimintaa, vaan on esimerkiksi kavereiden kesken perustettuja talleja ja tiimejä. SM-kilpailuissa meillä on avoimet säädöt. Eli autoja säädetään itse ja säätäminen on se yksi asia, joka vaikuttaa sitten siihen itse kilpailuun. Kuljettajat testaa erilaisia säätömuutoksia ja sen jälkeen talleissa katsotaan, että mikä sopii kenellekin parhaiten. Yleensä tallilla on joku perussäätö olemassa. Meillä on tällekin kaudelle olemassa perussäädöt jokaiselle radalle. Ne on tehty Virtua Racing Schoolin Martin Krönken toimesta. Ja hän on niin kuin ihan maailmanmestarismies. Ja hän on tehnyt perussäädöt ja siitä sitten jokainen tallikuljettaja pystyy omien tarpeidensa mukaan muokkaamaan niitä. No tavoitteenahan totta kai on perustaa maajoukkue ja virallisen epävirallisesti meillä on aika monta maailmanmestaruutta jo suomalaisilla simulaattorikuljettajilla, mutta sellaista isoa MM-sarjaa ei vielä ole olemassa. Mutta kyllä mä uskon, että Suomesta löytyy kuljettajat siihen, kun se joskus tulee. Pelit on pelejä. Sim Racing on Sim Racingia. Jos joku luulee, että peliksi, niin voi tulla haastaa koska tahansa.